ravintolassa. Ravintolan penkillä iskelemassa. Tiskeltä tilasin kokiksen ja join sitä hiljaa siemaillen. Aloin siinä tuntea oloni hieman ahtaaksi, kun näin näkkiä ympärilläni koripallojengin selkiä. Selkien välistä murtautui läpi naisia ainakin 2, tiskeleviinaa tilaamaan. Mietin repliikkejä monenlaisia, mitä naisille sanoa pois, mutta päädyin sitten vaan hymyilemään. Ja varmaan hymyni aika hurmaava oli, mutta eivät naiset tänne sattuneet vilkaisemaan. Ravintolaan, baaria ihmisiä mulkoilemaan. Ravintolaan, nyt arki vapaalle vaihdetaan. Ravintolaan, ilman odotuksia suuremmoisia. Ravintolaan, jos nyt tällä kertaa sattuisi onnistamaan. Tiskiin nojasi nainen selvässä humalatilassa. Käsilaukustaan tuli tikkuja penkomassa. Kaivoin esiin sytkärini mun ja tulen sytytin hänen suustansa repsottavaan tupakkaan. Nainen kertoi siinä sitten elämäntarinaansa. Ei siinä mennyt kuin tunti tai 2. Sitten pääsin häntä kotiin saattamaan. Rappukäytössä pussailimme ja yritimme pidellä toisiamme pystyssä. Pääsin heille kylään ja kannoin pulkkaan asti ja aloimme vaatteita vähentämään. Olimme juuri aloittamassa, vaatteet lattialla oikenemassa. Olin hänen päällään kuin mäkihyppääjä mäessä, ja juuri kun lento on lähdössä. Sitten hän sanoi, ettei hän voikaan, että poikaystävänsä lentokapteenia Brasiliassa. Ravintolaan, baaria ihmisiä mulkoilemaan. Ravintolaan, nyt arki vapaalle vaihdetaan. Ravintolaan, ilman odotuksia suuremmoisia. Ravintolaan, jos nyt tällä kertaa sattuisi onnistamaan.